tulit sitten käymään? Sulla on aina ollut terävät hoksottimet. Me ollaan vietetty vähän tässä tyttöjen iltaa. Kamilla ja Mariannakin päässyt vihdoin tutustumaan toisiinsa. Vai semmoista. Mä en olekaan koskaan ennen istunut iltaa ihmisen kanssa, joka on kidnappannut puolet naapureistaan. Niin, no tuskin on moni muukaan. Kamilla. No mitä, mä nyt millään pahalla. Teillä on varmaan paljon juteltavaa. No näillä kahdella ainakin juttu luistaa. No jos mä nyt sitten aloitan. Monika kertoo, että te kaksi seurustelette. Joo, se pitää paikkaansa. Onneksi olkoon sitten vaan. Kiitos. Mitä sä teet täällä? No, yksi bisnesdiili nyt kähti vähän eteenpäin, niin sitä. No nyt kun kulmiset on vaihdettu, niin eikö oteta toinen pullo viiniä? Joo, se sopii. No, mitäs sulla nää kuntosalibisnekset? Asiakkaita riittää. Nikkinen tosin nosti vuokran kolminkertaiseksi, että voisi noita riittää enemmänkin. Maailmassa on paljon saastaa ja sitten meillä on tää Nikkisen Aki. Sä oot kipakka tänään. Sä oot aika janonen tänään. Eiks mulla aina? Olisiko se nyt Nikkisestä huolimatta parempi, että mä otan huoneen sieltä Amandasta? No minkä takia? No ehkä se olisi kaikille helpompi. Höpö. Ei mua haittaa ainakaan. No kiva kuulla. Ottaen huomioon, että on mun asunto. Vois mennä aikaisin nukkumaan. Huomenna on kuitenkin pitkä päivä. Joo. Mä käyn suihkussa ensin. Onks kaikki hyvin? No hyvä. Mä en tullut tänne aiheuttaa mitään hankaluuksia. No ethän sä aiheutakaan. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Olisiko mun kuitenkin pitänyt hommata se huone sieltä Amandasta? Tää on sun kämppäs, niin kuin sä itse sanoit. Täällä on mun häiritä. Pakostikin tässä vähän häiriintyy. Mä en aio tällä kertaa antaa minkään pilata mun ja Monikan pelejä. Hyvä. Mä haluun mun siskolle vaan kaikkein parasta. Mulla on jano, että kai täällä tuota vettä saa muutkin ottaa kuin sinä. No hyvä, jos asia on hoidossa. Mä en ihan vaan huvikseni lentänyt tänne. Palataan mahdollisimman pian. Hyvä, hei. Hei. Lähdisit sä mun kanssa shoppaan? Paperihommat ei kyllä nyt kiinnosta yhtään. No kuka se sinä oot? Ja mitä sä oot tehnyt mun takakireelle siskolle? Sä et varsinaisesti ollut mikään vuoden emäntä eilen. No tarjosinhan mä viiniä. Tarjosinhan mä viiniä. Mulkoilit koko ajan mua ja Sebastiania. Mulla oli syyni. Miksi mä olisin tullut tänne Sebastianin takia? Kun mä sen takia täältä just aikanaan lähdin. No,
Sä oot mun isosisko. Ehkä mä vaan ajattelen, että kaikki aina haluaa sut enemmän kuin mut. Höpö, höpö. Niin mitä bisneksiä sulla oikeastaan on täällä? Salaat sä multa jotain?